Ne meni kaikki autoon. Mä tapoin yhden. Hyvä. Sinne. Mä tuon hakee sut tallut, kun kyti. Oota, mun pakko hiilaa. Keskityt tohon kyttautoon. Kypärä päähän. Mä oon täs, missä? Kuolossa. Jostain vasemmalta ammutaan. Teillä on pari jätkää. Siellä on kaksi jätkää sisällä. Joo, mä tapoin molemmat. Kun te ootte niin vittu neitejä. Koska ne ampuu meitä. Where you going, bro? Where you going? My car, you know? Don't go, please. Oh, ho, ho, ho. Wow. Amazing shit. Where you going, bro? Where you going? It's my car now. Anybody here? Tätä mä en missaa, saatana. Right.